Se taitaa olla vuosi. Joo. Mutta ei siinä ole niin pitkät ne seuraamiset, että en ole sanonut. Ja siinä se nyt ei ole taas se seuraaminen, se nyt on, että se nyt suurin piirtein kulkee tossa. Niin, mutta toisaalta mä haluaisin, että se seuraisi. Haluatko joku teetä vai jos mä teen? Joo, laita vaan. Meillä on täällä litrotolkulla maitoa. Hyvä. Me tuotiin litraa ja Anna. No mä oon ajatellut, että me mennään pH-kokeeseen sillä, että meillä on jälkikoe jo tiedossa, että se Joo. pH-kokeen totti olisi niin vähän kokeenomainen treeni Joo. ennen sitä jälkeen vähemmän. Joo. Ja oikeassa kokeessa. Niin joo. Niin on liikkeestä noin. Tai siis juoksusta. Stopit eikö tullut? No vasta sitten avoimelle saa. Siis ylemmissä luokissa. Joo. Joo. Eikä mä olisi sanonut, jos meidän pitäisi olla hiljaa. Joo. Nyt hiljaa siellä. Mä en halua, että mun videon päälle tulee mitään kuvaa. Käsky! Ruutuun. Stop. Stop. Hieno. Lapsi. Hei, Hanna. Koska jos me otetaan Tekis sit sille uudestaan ensin- sen jälkeen, niin sit se kyllä tekee sen, mutta... Tekis sille vaikka ensin semmoista suoraan, että tekis niin kuin... Joo, teet ensin se idari. Jos ei se istu, niin sä keskeytät sen koko idarin. Joo. Et voi ei ihan kamalaa, Joo. mutta apua. Ja tuot sen pois idarista. Ja teet suoralla seiso, kierrät sen taakse, Joo. istu, kierrät sen taakse, maahan, kierrät sen taakse ja sitten vasta palkkaat. Joo, Et kehu että mitään matkalla. joo, Ja sitten tehdään uudestaan idari. joo, Ja pienennetään vaikka sulla idariselle kierrät vaikka ruutua. joo, Että ne seuraamiset ei ole niin. joo. Joo, mutta siis Se... se... Että sitä kokonaisuutta, että se on seiso, Joo. istu, maahan. Että se ei voi itse valita, että nyt tekisi mieli tehdä jotain muuta. Joo. Se istuminen, mä nimittäin se viime kokeessa, mä nyt sitä seurasin, kun mä olin niillä teeppasalpaajilla, niin mä kykenin seuraamaan koiraa, niin se siinä jossain sen ensimmäisen kulman jälkeen, niin kuin se seisomisen jälkeen, niin se niin kuin lopetti seuraamisen, että hei, Joo. mua ei niin kuin nyt kiinnosta tää istuminen tässä. Joo. Niin, sitten mä Ammoittanut mietin, teitä kyllä semmoisen Joo. lenkin. Mä tekisin sitä, että ainakin niin meillä on Nanankin tuo ongelma. Niin Jontta sanoi, että tee sitä kokonaisuutena. Joo, Että jos se menee väärin, niin sä aloitat aina alusta. Että se koira ei voi valita sitä, että se tekee jonkun kohan, joo, vaan se on kokonaisuus. joo. Siis sehän ei ole istunut voittajassa kokeissa. 2 kokeessa 9. Vai 3 kokeessa 9 se on istunut. Sillähän voisi tehdä myöskin tosi paljon sitä istumista. Mutta se ei auttanut, me tehtiin sitä vuosi sinne voittajan aikana. Pelkästään istumista, ei mitään muuta jäävää. Se ei auttanut siihen. Sitten me ruvettiin tekemään niitä kaikkia sekaisin, niin sitten se rupesi istumaan kokeessakin. Miten ne sun käskyt Mut on nyt se siihen niin seisomiseen ja taas sitten istumiseen? Mitä? Mitkä sun käskyt on seisomiseen ja istumiseen? Odota, poistu, maahan, vai down. Aika erilaista. Mitä se nostaa? Ei ole kauheasti semmoista. Ei ainakaan siitä pitäisi olla. Aha. Onko joku kattanut kelloa? Mä en ainakaan ole kattanut. Paljon siinä videokamerassa on? Nyt, 10 yli siis kun tää on pätkissä tää Riina. Niin, mutta Mä oon kuvannut pätkissä, niin mä en tiedä, kun toi Meillä on kokonaisena. suunnilleen 10 minuuttia per koira. vai vaan suunnilleen joo. Joo. Se oli jopa 12 saa. Joo, siis mietitään millaisista teillä aikaa On. Joo. Nyt voihan sitä ottaa vaikka 3. kerran, jos ei. Niin voi, niin. Ja mä mietinkin, että mulla ainakin Kitinkaan niin semmoinen... Aina onpas näin päin, niin se taitaa työtä olla tässä. Itse saat
Ei pysty. Nyt se ei tule mitään apuja. Hyppy. Istu. Hieno. Niin, käsky. Hyppy. Sinne. Kiitos. Se varasti molempiin suuntiin. Niin, joo. Sinne. Sinne. Valmista. Valmis. Käsky. Hyppy. Istu. Käsky. Sivulle. Kiitos. Se varaisit vissiin taas sieltä takaisinpäin. Mä sanon sulle 2 kertaa käsky. Ja jos se meinaa varastaa, niin sanot silleen, että istu. Ja sit kun se tulee sun sivulle, niin sä voisit vaan seisoa ja odottaa, että se tekee perusasennon. Että sä et yritä kääntää sitä. Valmista? Valmis. Hei, tehdään semmonen muutos, että tuu 2 metriä eteenpäin. Ei anneta sille sitä rynnitistä vauhtia. Miksi näin isot etäisyydet? Valmista? Valmis. Käsky. Hyppy. Istu. Käsky. Hei! Hei. Hyppy. Istu. Käsky, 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 käsky. Kutsu. Sivulle. Se on mestari. Istu. Käsky. Käsky. Älä kutsusta. Käsky. Käsky. Sivulle. Mistä sä tiesit? Musta tuntuu, niin. Samalla. Väinö tekee sitä samaa mun mielestä, että sekin näyttää välillä, että se varastaa, mutta kyllä se niin on katsonut suu auki. Ei se vielä kuulu, mitä se tuli. Voiko tuomari tuohon niin ottaa Pitää pisteen suun pois? koko ajan auki. Rynniä sinne niin paljon. Niin. Ja sit tosi paljon teki Koska mä oon huomannut kaukokäskyssä, jos mä sanon istu, niin mun ensimmäinen reaktio on se käsi liikkuu ja koira tekee jo ennen kuin I on tullut. Huomasin sen, kun videoitti, niin sitten mä rupesin pähkäilemään, että onko se sakotettava juttu. Koska käsky alkaa siitä, kun mun käsi tekee ekan värähdyksen. Niin, mutta onko tuomari niin nopea? Niinpä. Että se tavallaan kerkee seurata niin sen kaiken, että Meille ei ainakaan kukaan muistaakseni koskaan sanonut, että koira ennakoisi kokeessa ja se tekee kyllä samaa, että mä avaan suunnissa ja lähtee liikkeelle. Joo.